Minne Tellu katosi? Loppukesä oli hiljalleen vaihtumassa syksyä kohti. Aamut olivat jo hieman viileämpiä ja yön kosteus oli jäänyt metsän sammaleisiin pieniksi kimmeltäviksi pisaroiksi. Koivujen oksilla näkyi siellä täällä yksittäisiä kellastuneita lehtiä, vaikka suurin osa puista oli vielä vihreitä. Metsä tuoksui kostealta sammaleelta, pihkalta ja kypsiltä mustikoilta. Liisi istui kuistin portailla pyöritellen sileää pikkukiveä kädessään. Mitähän tehtäisiin tänään? Hän kysyi pikkuveljeltään. Artturi kumartui poimimaan pihasta litteän kiven. Mennään metsälammelle. Ai kalastamaan, Liisi tarkensi. Artturi pudisti päätään. Katso, miten hyvän leipäkiven löysin. Mennään lammelle ja katsotaan, kumpi saa kiven pomppimaan useammin veden pinnalla. Liisi oli heti mukana. Sopii, jos olet valmis häviämään, Liisi sanoi hyväntahtoisesti. Tellu makasi kuistin vieressä silmät puoliksi kiinni, mutta kuullessaan sanan metsälampi, se nousi ripeästi jaloilleen, ravisteli turkkiaan ja heilutti häntäänsä niin vauhdikkaasti, että kuistin reunalla ollut harja kaatui maahan. Isä kurkisti verstaan ovelta. Metsälammelleko olette lähdössä? Joo. Hyvä ajatus. Ottakaa Tellu kaveriksi. Lapset nyökkäsivät. Tellu haukahti kerran, aivan kuin olisi itsekin hyväksynyt suunnitelman. Hetken kuluttua kolmikko kulki tuttua metsäpolkua pitkin. Polku oli pehmeä. Kosteat neulaset vaimensivat askeleet lähes äänettömiksi. Mustikan varvut notkuivat marjoista ja pienet hämähäkinseitit kimaltelivat auringon valossa. Artturi pysähtyi vähän väliä tutkimaan maasta löytyviä litteitä kiviä. Ei tämä, hän heitti yhden takaisin. Tämä on liian pyöreä. Sinä etsit varmasti maailman täydellisintä kiveä, Liisi sanoi huvittuneena ja näytti omaa leipäkiveään. Tällä tulee ainakin 7 pomppua. Tellu kulki lasten edellä, mutta pysähtyi aina välillä odottamaan heitä. Se nuuhki puun runkoja, heilutti häntäänsä ja juoksi taas vähän matkaa eteenpäin. Kun metsä alkoi harveta, lammen pinta ilmestyi näkyviin. Se oli lähes peilityyni, vain pieni tuulenvire piirsi veden pintaan hitaita, pitkiä juovia. Lapset istuivat rantakivelle. Minä aloitan, sanoi Artturi heittäen ensimmäisen kiven. Plops. Kivi plumpsahti suoraan veteen. Liisi nauroi. Nyt minä näytän. Hän kallisti rannasta löytämäänsä litteää kiveä juuri oikeaan asentoon ja heitti. Kivi pompahti veden pinnalla 4. Artturi pudisti päätään. Tuuri. He jatkoivat pitkään. Välillä kivet upposivat heti. Välillä ne pomppivat useita kertoja. Artturi ja Liisi syventyivät kivien heittelyyn, eivätkä seuranneet Tellun touhuja. Tellu oli katsellut lasten touhuja pitkän aikaa, mutta yhtäkkiä se nosti päänsä ja korvansa pystyyn ja jäi tuijottamaan metsän reunaa. Tellu nuuhki ilmaa ja sitten se lähti. Nopeasti ja määrätietoisesti se katosi kuusten väliin. Artturi ja Liisi heittivät kilpaa leipäkiviä. Molemmat olivat saaneet parhaasta heitosta 6 pomppua ja molemmat yrittivät kiivaasti rikkoa ennätystään. Yhtäkkiä Liisi pysähtyi ja alkoi katsella rantaa. Tellu, hän huudahti. Artturikin lopetti heittelyn ja etsi katseellaan Tellua. Missä Tellu on? Liisi kysyi huolissaan. Lapset lähtivät etsimään ja huutelivat Tellua pitkän aikaa. Lampi oli aivan hiljainen. Tuuli vain liikutteli kuusten oksia. Tellusta ei näkynyt merkkiäkään. Vain tassun jäljet rantahiekassa, jotka katosivat kun metsä alkoi. Lapset etsivät pitkän aikaa, tuloksetta. Lopulta heidän oli pakko lähteä kotiin. Yö kului hitaasti. Liisi heräsi monta kertaa ja kuunteli, kuuluiko pihalta tuttu haukahdus. Joka kerta piha oli kuitenkin hiljainen. Liisiä itketti. Hän ei voinut olla miettimättä, oliko Tellu peloissaan. Miksi he eivät katsoneet tarkemmin Tellun perään? Aamulla koko perhe söi aamupalaa tavallista vaisumpana.
Tellun ruokakuppi odotti edelleen eteisen vieressä koskemattomana. Heti aamiaisen jälkeen isä nosti repun selkäänsä. Tänään etsitään niin kauan, että Tellu löytyy. Äiti, Liisi ja Artturi lähtivät mukaan. He kulkivat takaisin metsälammelle ja jatkoivat siitä, mihin edellisenä päivänä olivat jääneet. Metsä oli kostea yön sateen jäljiltä. Sammaleella kimaltelivat pienet vesipisarat ja ilmassa leijui raikas kuusen tuoksu. Tellun tassun jälkiä ei enää erottanut, mutta isä huomasi maassa jotakin muuta. Aivan kuin tässä olisi hirven jälkiä. Perhe seurasi metsän halki kulkevaa polkua, jolta jälkiä löytyi. Se mutkitteli pienten kallioiden välistä yhä syvemmälle metsään. Sitten Liisi pysähtyi. Kuulitteko? Hetken kuluttua kuului jälleen ääni. Ei haukahdus, vaan hiljainen vinkaisu. Tuo oli varmasti Tellu, Artturi tunnisti tutun äänen. He lähtivät ripeästi ääntä kohti. Pienen kuusikon takana avautui pieni suoaukea. Aukean reunassa makasi nuori hirvenvasa. Sen toinen takajalka oli painunut syvälle mutaan, eikä se päässyt omin voimin irti. Sen vieressä istui Tellu. Se ei haukkunut. Se vain katseli vasaa rauhallisesti ja piti muut eläimet loitolla. Kun Tellu huomasi perheen, se nousi iloisesti seisomaan, heilutti häntäänsä ja juoksi heidän luokseen. Liisi halasi sitä lujasti. Voi Tellu, meillä oli niin kova ikävä. Tellu nuolaisi Liisiä poskelle ja juoksi heti takaisin vasan viereen. Se vilkaisi perhettä aivan kuin olisi sanonut, tarvitsen apuanne. Isä ymmärsi heti tilanteen. Nyt minä tiedän, miksi Tellu ei tullut kotiin. Hän tutki vasan jalkaa varovasti. Se ei näyttänyt olevan murtunut, mutta eläin ei päässyt irti syvästä mudasta. Yhdessä he alkoivat kaivaa mutaa pois oksilla ja käsillään. Työ vei pitkän aikaa. Vähitellen vasa sai jalkansa liikkumaan ja nousi horjuen seisomaan. Hetken se katseli ihmisiä ja Tellua suurilla ruskeilla silmillään. Sitten se loikki metsään. Kukaan ei sanonut mitään pitkään aikaan. Lopulta isä hymyili. Nyt minä ymmärrän. Tellu ei ollut eksynyt. Se oli jäänyt pitämään seuraa eläimelle, joka tarvitsi apua. Artturi silitti Tellun kaulaa. Se ei halunnut jättää sitä yksin. Uskollinen ystävä, totesi äitikin. Kotimatkalla Tellu kulki jälleen lasten välissä. Se näytti väsyneeltä ja nälkäiseltä, mutta hyvin tyytyväiseltä. Kun koti viimein tuli näkyviin, Liisi katsoi uskollista ystäväänsä ja hymyili. Tiedätkö, Tellu, sinulla on kyllä maailman suurin sydän, ja nyt sinä olet ansainnut ison lihakimpaleen palkkioksi. Tellu heilautti häntäänsä iloisesti. Sinä iltana ennen kuin lapset menivät nukkumaan, he kävivät vielä silittämässä Tellua ja antoivat hyvän yön halaukset. Tellu sulki silmänsä tyytyväisenä. Artturi kuiskasi Tellun korvaan. Olet maailman suuri sydämisin koira.